Hyvää päivää ja hei, tervetuloa mukaan tähän IG-liveen. Tässä liveessä käydään läpi sitä, että miksi ihmiset eivät onnistu muuttamaan omia tapoja. Siis onko sulle joku tapa, mitä sä oot joskus yrittänyt muuttaa ja yrittänyt päästä siitä niin kuin eroon? Siis jostain huonosta tavasta vaikka päästä eroon tai oot sä yrittänyt luoda itsellesi uutta tapaa ja se on tuntunut vaikealta tai et ole onnistunut siinä? Tässä liveessä mä tuun kertomaan yksinkertaisia asioita, minkä takia niissä tapojen muutoksissa ei onnistu. Minkä takia joku on aloittanut muuttamaan joku tavaa vaikka vuoden alussa, mutta ei onnistunut siinä. Että se on nyt jo tavallaan niin kuin jäänyt pois. Mä kerron todella yksinkertaiset syyt siihen, että miksi näin on. Ja toisaalta sit sä ymmärrät saman tien, että mitä sä voit tehdä toisella tavalla, jotta sä onnistut. Se on siis tänään aiheena. Ja tää live-lähetys kuuluu meidän teemaan, ja se teema on se, että hyvän muutoksen kuukaus. Ja tarkoitus, että tämän kuukauden aikana jollakin tavalla luodaan positiivista muutosta siihen omaan elämään. Minä omaan ja sinä siihen omaan elämään. Ja tästä on jo pari aikaisempaakin live-lähetystä pidetty. Voit katsoa ne mun IGTVstä tai sitten mun YouTube-kanavalta Ilkka Koppelomäki. Ja sitten sen lisäksi viime viikonloppuna meillä oli Saa mitä haluat online-valmennus, missä pohdittiin mitä haluaa elämässä ja mihin suuntaan haluaa omassa elämässä mennä. Sai rohkeutta siihen sen oman muutoksen toteuttamiseen ja siellä oli myöskin moni mukana. Ja sitten tässä on tulossa vielä live-lähetyksiä ja sitten tässä ihan lopussa sitten kuun lopussa meillä on workshop, tämmöinen mini-workshop, jossa me 2,5 tunnin aikana muutetaan jokin huono tapa hyväksi tavaksi. Käydään semmoinen luoma prosessi läpi, mitä mä oon käyttänyt vuosia sekä itse, mutta myöskin asiakkaiden kanssa siihen, että miten pystytään mikä tahansa tapa muuttamaan onnistuneesti. Ja sitä kautta mä oon myöskin sitten oppinut näitä nimenomaan, että mitkä asiat vaikuttaa siihen, että miksi jossain tavassa onnistutaan ja miksi joskus jossakin tavassa ei onnistuta. Ja muuten hei, jos ei ole aikaisemmin nähty ja hyppäsit vaan jostain linjoille, mä oon siis Koppelomäen Ilkka, itsensä johtamisen valmentaja ja näiden Saa mitä haluat kirjojen ja valmennusten pitäjä. Ja se lyhyesti musta. Ja hei, ootko nyt, niin kuin, aloitetaan kuitenkin sillä, että ootko ollut mukana tässä hyvän muutoksen kuukaudessa, eli toisin sanoen, ootko tehnyt jotain muutoksia, ootko päättänyt muuttaa jotain omassa elämässä, ootko tehnyt jotain muutosta? Voit laittaa kommenttia, olisi kiva kuulla. Saa myöskin laittaa ihan vaikka täältä IG:n kautta lähettää niin kuin yksityisviestiä ja kertoa, että minkälaisia juttuja on tapahtunut. Niitä on aina kiva kuulla, mitä on lähdetty viemään eteenpäin. Just tässä itse asiassa viime viikonlopun jälkeen moni on laittanut viestiä, kun on Saa mitä haluat -valmennuksessa ollut ja siellä lähtenyt aloittamaan muutosta. Ja siis se Saa mitä haluat -valmennus konkretisoituu siinä, että siellä oikeasti lähdetään viemään jotain muutosta eteenpäin omassa elämässä. Ja se niin kuin muutos näkyy sitten niin kuin ihan välittömästi sen viikonlopun jälkeen, silloin kun sitä prosessia lähtee saman tien viemään eteenpäin. Ja koko viikonloppu me työstetään sitä, että sen jälkeen tapahtuu muutos. Ja niin kun nyt sitten on saanut niitä viestejä, että mitä kaikkea on tapahtunut. Osalla on tapahtunut jo tosi isoja muutoksia niin kuin ihan muutamassa päivässä ja osalla on lähtenyt niin kuin rauhallisemmin matkaan. Ja niin kuin oikeastaan siihen haluankin tuoda sen niin kuin armollisuuden, että ei sit pidä vertailla muihin. Että jos ei ole itse päässyt vielä matkaa ollenkaan tai toiset on mennyt pidemmälle, niin ei pidä vertailla silleen, vaan keskittyä siihen omaan juttuun. Ja jokaisella on ollut erilainen alkuviikko, on ollut erilaisia mahdollisuuksia tämän alkuviikon aikana. Niin ei kannata vertailla, vaan niin kuin mennä sitä omaa tahtia ja ottaa niitä omia askeleita siinä järjestyksessä, niin kuin missä niitä kuuluu ottaa tai missä kuuluu mennä. Joskus ei muuten tiedä, missä järjestyksessä kuuluu mennä, vaan niin kuin se selviää sitten vasta myöhemmin, että olisi voinut mennä vähän toisella tavalla, mutta mennään nyt näin. Hyvä. Katsotaan, mitä te laittoitte kommenttia. Hei, kiva nähdä teitä kaikkia. Ja tässäkin lähetyksessä, eli hyvän muutoksen kuukauden teemalla myöskin, on halunnut jokaiseen osioon osallistuvia jollakin tavalla palkita, siis valita jonkun, jolle annan jotain palkintoja. Ja se myöskin tapahtuu sitten tässä live-lähetyksessä myöhemmin. Ja jos oot kiinnostunut tästä hyvän muutoksen kuukaudesta, niin löydät sen esimerkiksi, jos sä menet uskallainnostua.fi-sivulle, eli meidän yrityksen pääsivulle, ja sieltä katsot
blogitekstin, tai siinä etusivulla itse asiassa on kanssa tämä aikataulu tästä Hyvän muutoksen kuukaudesta. Että jos nyt hyppäsit mukaan, niin sieltä löytyy sitten nämä seuraavat osiot. Ja oot tervetullut nyttenkin. Tähän voi hypätä ihan missä tahansa vaiheessa mukaan. Jes. Moi Liilialle kanssa. Juu, on tää isompi terveysprojekti menossa. Pienistä puroista on jo kasvanut isoja. Mahtavaa, Päivi. Ja just näin se menee, että niin kuin se, mihin, mikä tämä tuossa saa, mitä haluat valmiuksia siihen, että semmoisia ajatuksia, että me saadaan pienillä muutoksilla aikaa isoja muutoksia. Ja se on myöskin tässä Hyvän muutoksen kuukaudessa niin kuin se asia oikeastaan, että pyritään saamaan pienillä muutoksilla aikaa sitten isoja muutoksia. Ja niin kuin sä saat sanoa, että no hei, kiva Ilkka idea, että on tämmöinen Hyvän muutoksen kuukausi, mutta mulla on nyt tosi kiire, nyt ei vaan ehdi. Niin älä välitä siitä. Niin kuin riippumatta siitä, kuinka täynnä sun elämä on, niin sun on mahdollista saada aikaa muutosta, positiivista muutosta sun elämään, kun lähdetään suhtautumaan siihen pienillä muutoksilla. Tuota joku pieni muutos, mikä tehdään, niin se saa aikaa isoja muutoksia. Tiesin, olen varannut viikonloppuna ajan täyttää vuosikirjani, joten johon olen nyt alkuviikon tutustunut. Mahtavaa. Ja jos mä ymmärsin oikein, niin oli kysymys tästä mun toisesta kirjasta, eli Saa mitä haluat elämäsi -kirjasta, joka on siis tämmönen oman elämän suunnittelukirja. Tänne voi suunnitella omaa elämää. Tää on siis mun varsinainen suunnittelukirja. Katsotaas. Ja tästä suunnittelukirjasta siis ensi kuussa tullaan käymään siihen liittyviä asioita enemmän läpi ja tuun tsemppaamaan kaikkia sen kirjan aloittamisessa. Ja opasvideot on siellä myöskin mukana, kyllä, pääsee QR-koodilla katsomaan. Ja Pirkko on aktivoitunut elämäsi -kirjan kanssa taas, eli toi oli just se elämäsi -kirja, minkä näytin. Juu, olen myös, Heidi on siellä, tällä hetkellä kipeänä, mikä on myös tuonut taas paljon oivallusta, mitä tulevaan haluaa. Jos et ole kipeä, niin kuin, siis monille käy sillä tavalla, että ne ajattelee, että nyt mä teen ison muutoksen mun elämään, ja pum, saman tien tulee kipeäksi, ja no sit se koko homma siirtyy. Noissa tilanteissa suosittelen olemaan erittäin armollinen itselle, että ei hätää, niin kuin sä pääset kyllä matkaan, no hätää. Mutta sitten kun tullaan kipeäksi, niin sitten kannattaa keskittyä siihen ja miettiä, että miten siinä kun ollaan kipeänä, se on siis muuttunut tilanne, kun tulee kipeäksi, miten siinä tilanteessa sitten kannattaa toimia, mikä on siinä niitä pieniä asioita, mitä sun kannattaa vaikuttaa omaan tilanteeseen. Ja mitä Heidi tiedä, niin todennäköisesti oot siellä parantelemassa hyvin itseäsi. Mahtavaa nähdä tuttuja ihmisiä linjoilla. Päivi sanoi, ihan naurettavan pienellä jutulla lähti iso pyörä pyörimään. Nyt on käytännössä ihan himppuavalle valmis paketti tämä ravintopuoli. Hyvää, hienoa, just näin. Pienillä jutuilla lähdetään tekemään ja niillä saadaan sitä aikaa iso muutos. Mutta hei, lähdetään katsoa nyt sitä päivän teemaa. Eli aiheena oli se, että miksi ihmiset eivät onnistu muuttamaan tapojaan. Mä tuun käymään tässä hyvin yksinkertaisia juttuja. Jos sulla jää tää kesken, niin tää tulee siis myöhemmin tallenteena. Voit katsoa tämän myöhemmin loppuun, kuten noin muistin noin aikaisemmat jaksot. Hyvä. Kiitos, niin tarvitsin kuulla nuo sanat, sanoi Heidi. Hyvä. Miksi ihmiset ei onnistu muuttamaan tapoja, niin ihan se ensimmäinen juttu, ja minkä takia myöskin viime viikon loppuna oli Saa mitä haluat -valmennus, niin on se, että tavoite puuttuu. Eli niin kuin ei ole niin kuin semmoista isompaa syytä tai tavoitetta kirkkaana, että miksi sitä toteuttaa. Ja nyt niin kuin siis vielä niin kuin jos palataan tuohon, että kun otsikko oli se, että miksi ihmiset ei onnistu muuttamaan tapojaan, niin siis mikä on tapa? Se on jotain, mitä sä toistat niin kuin jatkuvasti. Ja meillä on tapoja, mistä me ei ole välttämättä tietoisia ollenkaan. Ja semmoisia, mitkä saattaa viedä meidän aikaa ja energiaa, tai ne saattaa olla tosi hyviä tapoja. Eli siis tapa on jotain, minkä sä oot matkan varrella oppinut, ja sä niin kuin automaattisesti toteutat sitä. Ja vastaavasti sä voit luoda itsellesi uusia tapoja. Uusien tapojen luomisessa tärkeää on se harjoittelu, että saadaan luotua se semmoiselle tasolle, että niin kuin siitä tulee automaattinen. Ja tämä on yksi, siis kun puhutaan, että minkä takia ei ole, tai puhutaan, että ei onnistu luomaan tapaa, niin se tarkoittaa sitä, että jos saanut vietyä sitä jotain niin kuin tietoista tekemistä, sitä että toista jotain asiaa, niin jos saanut sitä vietyä semmoiselle tasolle, että se tapahtuisi automaattisesti.
Ja yksi syy, minkä takia tämä ei siis onnistu, niin puuttuu semmoinen selkeä tavoite siitä, että mihin halutaan päästä. Eli sitä tapaa tarvitsee, niin kun, että jos sä haluat luoda itsellesi uuden tavan, tai sä haluat päästä jostain huonosta tavasta eroon. Huono tapa voisi olla joku huono huono elintapa juttu, siis se, että sä käytät jotain, mitä sä et haluaisi käyttää, olkoon se nyt sitten vaikka tupakka tai alkoholi tai sokeri tai epäterveelliset vaihtoehdot, nämä on niitä perinteisiä tapoja, mistä ihmiset jollakin tavalla haluaa päästä eroon. Huono tapa voi olla myöskin se, että ajattelee jotain asioita, mitä ei haluaisi ajatella. Ja tämä voi olla esimerkiksi se, että eilen itse asiassa puhuttiin mitä haluat jäsenten puhelussa kateudesta, niin se voi olla esimerkiksi se, että kun juttelee muiden ihmisten kanssa, niin tulee aina niin kuin kateellisia ajatuksia. Sekin on siis tapaa, jos, niin kuin tavallaan, jos niitä tulee aina. Tai ajatellaan tapana vaikka se, että niin kuin on mustasukkaisuutta tai niin kuin aina tiettyjä asioihin liittyen, tai joku tietty negatiivinen suhtautuminen vaikka aina tietyissä tilanteissa. Se, miten reagoi aina tietyissä tilanteissa. No, nekin voidaan ajatella tapoina. Ja ne on semmoisia, mitä pystytään muuttamaan. Huonoja tapoja voi olla myöskin se, että niin kuin käyttäytyy jollakin ikävällä tavalla tai semmoisella tavalla, mikä ei ole ehkä itselle hyväksi tai ympäristölle hyväksi jossain tietyssä tilanteessa. Ja nyt siis nämä kaikki voidaan muuttaa ja siinä auttaa se, että sulla on jokin tavoite, että mihin sä haluat päästä, mihin tilanteen sä haluat päästä. Mutta jos on vaan sillä tavalla, että hei, no mä nyt yritän muuttaa tämän tavan, mä haluan päästä tästä huonosta tavasta eroon, tai mä voisin alkaa juomaan enemmän vettä. Janottaa, mä juon nyt vettä itse. Mutta siis moni haluaa esimerkiksi luoda sellaisen tavan, että jois enemmän tai säännöllisemmin vettä. Siis mun asiakkaassa tämä seuraajissa liittyy siihen, että mä aika paljon kannustan ihmisiä siihen, että se on yksi keino huolehtia omasta energiasta, että juo riittävästi vettä. Niin, minkä takia se ei onnistu? Jos se on vaan se, että no mun pitäisi juoda vettä, niin ei se välttämättä tule sitä kautta. Mutta jos sulla on joku tavoite siihen, niin se onnistuu paljon helpommin. Ja esimerkiksi mulla on paljon erilaisia tapoja vaikka mun oman jaksamiseen liittyen. Miksi mä oon onnistunut pysymään niissä? Miksi mä oon onnistunut luomaan ne? Mä tuun kertomaan itse asiassa sitten seuraavassa live-lähetyksessä, miten mä oon onnistunut luomaan useita todella hyviä tapoja omaa elämääni. Mutta siis se juttu on se, että mulla on näihin tapoihin liittyen aina tavoite. Että niin kuin minkä takia mä haluan tehdä, mihin ne tavat tulee johdattaa. Ei siis tehdä jotain tapaa vaan tavan takia. Varsinkaan sen takia, että joku on sanonut, että sulla on hyvä olla tämmöinen tapa. Vaan miettii sen omalle kohdalle, että mihin tilanteeseen haluaa päästä. Ja mulla esimerkiksi kaikki, jotka liittyy jollakin tavalla niin kuin energisyyteen, elinvoimaisuuteen, terveyteen liittyvät tavat. Niin minkä takia mä onnistun niissä, niin mulla on semmoinen tavoite, että mä aion elää 200-vuotiaaksi elinvoimaiseksi, energiseksi, onnelliseksi vanhukseksi. Tai se varsinainen tavoite on tämä energinen, elinvoimainen, terve, viriili, onnellinen pappa. Nyt niin kuin se, että kun mä mietin jotain tavan muodostamista, niin mä pidän sitä mielessä. Että se, niin kuin, se johdattaa sinne kohti sitä tavoitetta. Ja nyt tää oli vaan esimerkki, yksi esimerkki multa. Mutta niin kuin mikä tahansa sulla on tapa, niin jos sä haluat onnistua siinä, niin mieti, että mikä on se tavoitetilanne, mihin sä haluat päästä. Ja silloin se niin kuin helpottaa tosi paljon. Esimerkiksi, mä heitän vielä toisen esimerkin, että tämä oli tämmöinen lyhyen ajan juttu. Kun toi niin kuin, esimerkiksi, miksi mä joka päivä haluan varmistaa, että mä juon vettä, no mä haluan elää 200-vuotiaaksi terveeksi, elinvoimaisen, viriliksi, vapaaksi, mutta vähän lyhyen ajan juttu. 2017 mä menin ensimmäisen kerran Kilimanjarolle, eli Afrikan korkeammalle vuorelle. Ja mä olin suunnitellut sitä pitkän aikaa, jos sä oot seurannut mua pidempään, niin sä oot kuullut tämän tarinan, mutta et todennäköisesti tätä. Ja se on se, että kun mä oltiin lähdössä sinne, niin mä tajusin siinä reilu kuukausi ennen lähtöä, että ei vitsi, että niin kun,
eihän mä tykkää yhtään kävelystä ja sinnehän pitää kävellä sinne huipulle ja sinnehän tulee tosi paljon kävelyä. Ja tää tuli jossain niinku, mä olin semmoisessa kansainvälisessä ryhmässä mukana menossa sinne ja siellä puhuttiin siitä, että niinku kannattaa valmistautua siihen ja totuttaa kengät siihen kävelyyn tai jalat niihin kenkiin ja tottua niinku kävelyyn, että kannattaa kävellä. Ja sitten mä tajusin, että ai niin, sinne kävellään. Mä olin vaan ajatellut sitä tavoitetta, että päästä sinne huipulle. Mä inhoan kävelyä. Sitten mä en jotenkin, niin kuin, mä en ole digannut siinä. Ja sitten mä päätin, että okei, että mulla on tässä 1,5 kuukautta aikaa, mun tarvitsee tehdä jotain toisella tavalla. Siihen aikaan mä asuin Helsingissä, ja toimisto, missä mä kävin pääasiassa töissä, niin oli 7 kilsan päässä. Mä yleensä menin niin kuin pyörällä aina. Se oli keskustassa ja ajelin pyörällä sinne. Mutta mä päätin, että okei, nyt pyörä laitetaan talliin, mä tuun kävelemään. Että mä tuun kävelemään joka päivä töihin ja mä kävelen joka päivä takaisin. Se oli 7 kilsaa suuntaansa. Että niin kuin vähintään toinen niistä matkoista joka päivä niin kuin kuuluu kävellä. Eli mä aloin saman tien muodostamaan tapaa siitä kävelystä. Ja huomaa, tää oli edelleen se, että mä inhosin kävelyä. Mä en niin kuin tykännyt kävelystä ollenkaan. Siis maailman turhin touhu mun mielestä. Siis siihen aikaan. Ehkä se on muuttunut tässä matkan varrella nyt jonkun verran. Ja mä uskon, että se suurin syy, minkä takia mä onnistuin luomaan tämän tavan, siis mä kävelin ihan älyttömiä määriä silloin, niin kuin joka päivä. Ja mä onnistuin siinä, koska mulla oli se tavoite mielessä, se Kilimanjaro, että päästä sinne. Mutta jos mä olisin vaan halunnut luoda tavan, että kävellä joka päivä töihin, niin mä en olisi onnistunut siinä. Mutta kun siinä oli syy. Ja tavoitteilla on aina syyn. Miksi? Miksi sinä haluat? Tai siis niillä ei ole aina, jos et sä ole luonut. Mutta mä kannustan. Ja kun me tehdään saa mitä haluat prosessi, missä siis luodaan konkreettinen tavoite, niin mä kannustan aina miettimään, että miksi toi tavoite on sulle tärkeä. Hyvä. Katsotaan, mitä te laitatte kommentteja. Tämä oli siis eka juttu. Jos sä haluat onnistua sun tavoissa, mieti siihen tavoite. Ja jos olet mukana viime viikonloppuna saa mitä haluat valmennuksessa, niin siellä luotiin tavoite. Ja sitten erilaiset tavat pystyy auttamaan siinä toteuttamisessa. Mutta me ei ensimmäisenä lähdetä koskaan luomaan uutta tapaa, jos me halutaan joku tavoite saada toteutettua. Minkä takia? Sen takia, että tavan muodostaminen, niin se ei ole itsessään niin helppo. Hilkka sanoi, elämäsi kirja on tärkeä työkalu elämässä, mahtava kuulla. Mua ainakin aina kun kohdellaan, kun ilmaa vaan, siitä syntyy vihan tunteita muita kohtaan. Kai se sitten on niin, että meikäläisen pärstäkerroin mieltä muita. Vihaan maailman pinnallisuutta. Joo, kiitos Eija-Marialle tuosta kommentista. Ja nyt tää on siis se, että niin kun se, miten muut kohtelee sua, siihen ei pysty vaikuttaa. Mutta se, miten sä itse reagoit siihen, niin siihen sä pystyt vaikuttaa. Ja sä pystyt myöskin vaikuttaa siihen, että mikä on se tapa, miten sä kohtelet ihan joka päivä itseäsi. Ja nyt niin kun mä heitän tämmöisen haasteen niin kun sillä tavalla, että niin kun alkaa kohtelemaan itseään joka päivä hyvin, ja rakastavasti, riippumatta siitä, mitä maailma tarjoaa tässä arkipäivässä elämässä. Koska aina jos me tehdään sillä tavalla, että yritetään saada itselle hyvää oloa sitä kautta, että maailmassa olisi asiat hyvin, ja että maailma kohtelisi minua hyvin, niin se on hirmu vaikea tie siihen, että olisi hyvä elämä. Mutta jos päättääkin, että luo semmoisen tavan itselleen, että kohtelee itseään joka päivä hyvin ja kohtelee omaa elämäänsä hyvin joka päivä, riippumatta siitä, miten maailma kohtelee mua ja mitä maailma antaa mulle tänään. Toivottavasti saatte tästä ajatuksesta kiinni. Ja tämä on siis mahdollista tehdä riippumatta siitä, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Teija sanoi, että samaistun kävely on inhokki liikuntamuoto, mutta äänikirjat ja seura on muuttanut suhtautumista siihen. Kyllä. Ja tämä, niin kuin mikä tahansa tapa voi myöskin muuttua tai mikä tahansa tekeminen voi muuttua, kun lisätään siihen jokin kiva juttu. Hyvä. Päivissä en miekään tykkää kävelemisestä, mutta rakastan valtaa ja puuhastaa tuolla mettissä. Ei vaan kiinnosta tuo asfaltilla kävely yhtään. Se on erilaista. Eli tekee sen sillä tavalla, kun tykkää, mitä Päivi sanoikin tuossa. Hyvä. Eli tämä ekana juttuna. Toivottavasti saatte kiinni.
Ja nyt oikeastaan sanoin sitten jo toisen asian, eli se puuttuu se miksi siitä. Miksi sinä haluat muodostaa sen tietyn tavan? Mitä tahansa uutta tapaa haluat luoda tai haluat päästä vanhasta vasta eroon, niin tarvitsee miettiä, miksi sinä haluat tehdä sen. Miksi sinä haluat sen tehdä? Syitä. Ja mun mielestä yksi syy ei riitä. Ja annan esimerkki. Silloin kun ihmisiä tulee mulle henkilökohtaisen valmennuksen ja ne pyytää muutosta johonkin asiaan. Tietysti he itse tekee sen muutoksen, mutta mä oon siinä katalysaattorina auttamassa valmentajana. Niin se mitä mä pyydän aina ihan ekana, niin me selvitetään se, että mikä on se tavoite sillä ihmisellä, mihin tilanteeseen haluaa päästä. Ja sitten toinen asia on se, että sen ihmisen pitää perustella, miksi hän aikoo tehdä sen. Antaa mahdollisimman hyvät ja runsaat perustelut, miksi hän haluaa onnistua siinä. Jos en mä saa niitä perusteluita, niin me ei aloita hommia. Mä en lähde työstämään semmoista asiaa, mistä ihminen on niinku epävarma, haluaako sitä ollenkaan. Se on mun mielestä mun ajan väärinkäyttöä ja se on mun mielestä sen ihmisen ajan väärinkäyttöä. Eli tarvitsee perustella se asia kunnolla, miksi sinä haluat lähteä toteuttamaan sitä. Tämä on siis hyvä muistaa. Hyvä. Ja Eija-Mari sanoi tuosta, että se hylkäämisen tunnelukko aktivoituu aika helposti ja se on ikävä tunne. Tämä liittyy tuohon, miten maailma kohtelee, se pystytään kanssa niin kuin silleen, että itse harjoittelet kokemaan erilaisia haluamiesi tunteita. Mutta ei mennä nyt siihen enempää. Ja Heidi laittoi tuolta, että minun ympärillä oli joskus tosi kylmiä ihmisiä, kasvoin sellaisten ihmisten kanssa, opin olemaan itseäni kohtaan lempeämpiä, tällä hetkellä ympärilläni on lempeitä ja sydämellisiä ihmisiä. Kyllä se ympäristökin muuttuu aika paljon siinä, kun me itse muututaan, ja siksi se muutos lähtee aina itsestä. Joonas kysyi tuolla, että mitä hylkäämisen tunnelukolle voi tehdä. Hei, mä yritän katsoa tuohon, käydään tämä pääaihe, ja sitten mä voin vastata teidän niin kuin muihin kysymyksiin. Ja Eija-Maria totesikin tuossa, että tiedän, että itsekunnioitusta ja itsensä rakastamista on alkava kunnolla harjoittelemaan. Kyllä, ja isot tsempit siihen, todella isot tsempit siihen. Toinen Eija täällä kysyy, miten monta kertaa pitää toistaa, että jostain asiasta tulee tapa. Hyvä kysymys. Mä voisin tässä välissä nyt vastata siihen, kun se liittyy niin vahvasti tähän aiheeseen. Ja siis kuinka monta kertaa. Niin se riippuu asiasta ja se riippuu tosi paljon monesta muustakin jutusta. Ja niin kun se, että sä oot saattanut toistaa jotain tiettyä niin kun, asiaa vaikka 500 kertaa ja sitten on muodostunut tapa. Sit voi olla, että se tapa säilyy sulla jonkun aikaa, kunnes tapahtuu elämässä joku muutos ja se tapa murenee. Ja sun on aloitettava tavallaan alusta, mutta hyvä muistaa, että sä et koskaan aloita alusta. Eli joutuu kuitenkin rakentamaan sitä tapaa uudelleen. Eli tapoihin vaikuttaa aina meidän elämä ja mitä muutoksia siellä tapahtuu. Mä vastaan nyt tässä välissä, me palataan tähän vielä myöhemmin tässä livessä, mutta mä vastaan nyt tässä välissä, että miten monta kertaa pitää toistaa, että jostain asiasta tulee tapaa, niin se on riittävän monta kertaa. Tästä on erilaisia tutkimuksia, kuinka ihmisen tapa muodostuu, kun harjoittelee 60 päivää sitä tai 90 päivää tai 30 päivää. Vähän riippuu, että mistä tutkimuksesta katsoo. Mutta niin kun mä sanoisin näin, että se on riittävän monta kertaa. Ja se riippuu asiasta, se riippuu ihmisestä, se riippuu taustasta. Mä en lähtisi niin kun katsoa sitä semmoisen tutkimuksen perusteella, että no 30 päivässä muodostuu. Ei välttämättä. Että niin kun se muodostuu, kun sä teet sitä riittävän monta kertaa. Ja nyt yksi tapa, mä puhun siis ensi viikolla enemmän, miten mä oon onnistunut mun tavoista, ja yksi tapa, mistä mä tuun kertomaan, niin on se, että mä oon muuttanut mun nukkumistavan. Ja ennen mä valvoin jatkuvasti 3, 4, 5 asti, ja mä päätin, että mä alankin menemään aikaisemmin nukkumaan ja heräämään jo 4-5. Ja tää on siis ollut vuosien muutostapa, niin kuin mitä siihen... miten se on mennyt. Mutta puhutaan siitä enemmän ensi viikolla. Ja niin kun se on vaatinut sitä, että on oikeasti useita kertoja lähtenyt tekemästä.
Hyvä. Kiitos Lilja. Sun tulee Ilkka niin hyviä ajatuksia aina, että on täällä joka kerta silleen wow, mahtava. Mukava kuulla. Hienoa. Jes, hei, mennään se eteenpäin. Ja vastaan sitten tosiaan semmoisiin eri kysymyksiin myöskin tässä liven lopuksi. Ja Heidi sanoi, että taustat vaikuttaa kyllä todella paljon muutoksissa. Kyllä, se vaikuttaa ja sillä niin kuin se pitää tehdä sitä aina niin kuin omista lähtökohdista. Mutta nyt nämä jutut, mitä mä käyn esimerkiksi tänään läpi, niin nämä pätee joka tapauksessa. Eli eka juttu oli tavoite puuttuu, toinen oli, että miksi puuttuu ja syy puuttuu sieltä. Ja sitten kolmas juttu on se, että puuttuu päätös. Ja niin kuin siis semmoinen, niin kuin, tiedätkö, että on olemassa tavoite, mä tiedän, miksi tämä pitäisi muuttaa, mutta mä en vaan ole niin kuin vielä aloittanut. Ja silloin, kun ei ole vielä aloittanut, niin silloin puuttuu sitä päätös siitä, että aloittaisi tekemään sillä asialla jotain. Ja päätös on se, että niin kuin, mistä nähdään, että onko joku ihminen tehnyt päätöksen jonkun asian suhteen. Se näkyy toiminnassa. Esimerkiksi, jos sulla on, niin kuin, puhuttiin kävelemistä, jos sulla olisi niin kuin, tavoitella paremmassa kunnossa, ja sitten sä oot ajatellut, että yksi niin kun, tapa toteuttaa sitä ja saada aikansa parempi kuntoon, niin on se, että muodostaa itselleen, harjoittelee itselleen tavan, että käy vaikka päivittäin kävelemässä pienen lenkin. Mutta mitä ei ole tapahtunut? Et sä oot vaikka luonut tämmöisen tavoitteen vaikka vuoden alussa, mutta mitään ei ole sille vielä tapahtunut. Ja se kertoo siitä, että sä et ole päättänyt missään vaiheessa, että okei, nyt mä lähden. Ja milloin sä voit tehdä päätöksen? No ihan milloin vaan. Ja se päätös voi olla vaikka heti tänään. Nyt sitten se, miksi ihmiset ei välttämättä tee sitä päätöstä, niin saattaa pelottaa se, että mihin kaikkeen se johtaa. Että esimerkiksi jos ajattelee, että mä haluan päästä parempaan kuntoon ja joka päivä niin kuin liikkua, jotta pääsis siihen, niin ei välttämättä tee sitä päätöstä, koska sitten tietää, että oh, sitten mä joudun joka päivä liikkua ja mä en ole ennenkään onnistunut siinä. Ja mitä jos en mä onnistukaan siinä? Ja mä oon niin monta kertaa aloittanut tämän ja se on joka kerta epäonnistunut. Mä oon jaksanut vaan viikon ja sit se on unohtunut. Osalla on siis tämmönen menneisyyden möykky siellä, eikä uskalla tässä hetkessä tänään tehdä sitä päätöstä, että hei, aletaan tekemään tälle asialle jotain, koska pelottaa se, että epäonnistuu. Niin nyt mä haluaisin, että sä unohdat sen pelon ja sen, että miten se on ollut aikaisemmin, vaan niin kun tarvitsee nähdä se, että meidän menneisyys on aina meidän suurin voimavara ja rikkaus. Se, että niin kun sille ei tavallaan ole mitään tekemistä tämän hetken kanssa, kuinka monta kertaa sä oot ennen niin kun aikaisemmin epäonnistunut jonkun tavan muuttamisessa tai tavan luomisessa. Ne jokainen kerta on sulle voimavara ja rikkaus. Ne ei ole siis sun epäonnistumisia, vaan on sitä, että niistä saadaan niin kun voimavaroja tähänkin hetkeen. Ja niistä voidaan oppia sitä, että miten sä onnistut nytte. Tää on se, miten mä haluan, että sä myöskin niin kun suhtaudut sun menneisyyden epäonnistumiseen. Puhutaan kohta lisää epäonnistumisesta, mutta niin kun, että ne sun menneisyyden epäonnistumiset jonkun tavan luomisessa, niin ne on sun voimavara siellä. Okei, nyt sä tiedät, miten se ei onnistu. Mutta kun me tehdään asioita toisella tavalla, niin silloin sä tuut onnistumaan. Hyvä. Tiia sanoi, että tämä kolata, koska huomaa, että mulle käy näin. Joo, tämä epäonnistumisen pelko. Eli sillä, niin kun, ne on siellä, ne on olemassa siellä, mutta älä mieti niitä mulla kuin semmoisella positiivisella tavalla. Että mieti, että mitä sä voit oppia niistä. Miksi se ei onnistunut aikaisemmin? Ja yleisesti se johtuu siitä, että niin kun, okei, jos sä oot joskus aloittanut jonkun tavan luomisen tai tavan muuttamisen, niin siellä on ollut päätös. Se päätös on ollut siellä. No sitten seuraava kohta on se, että niin kun, mihin suurimmalla osalla tavan muodostaminen päättyy ja loppuu. Se on se, että on semmoinen mielen harha, että päätös tehdään vaan yhden kerran. Että niin kun nyt mä aloitan tekemään ja sitten tehdään. Mutta se päätös tarvitsee tehdä joka ikinen päivä tai joka ikinen kerta uudestaan. Eli se päätös tarvii uusia. Ja nyt siis, jos sä ajattelet, että menneisyyden kertoja, kun sä oot jättänyt jonkun jutun kesken, jonkun tavan muodostamisen kesken, niin se on johtunut siitä, että sä et ole uusinut sitä päätöstä. Sä oot silloin alussa ollut, että hei, mä päätän tehdä tätä. Ja sä oot saattanut niinku uusisen, niinku, tiedätkö, monta kertaakin siinä, mutta siinä vaiheessa, kun se on loppunut, niin siitä puuttuu se päätös, että sä jatkat. Eli
tarvitsee niin kuin, uusia se päätös niin monta kertaa, että siitä muodostuu tapa. Se saattaa siis kirjaimessa tarkoittaa vaikka 500 kertaa, tai 200 kertaa, tai 100 kertaa. Uusia aina se päätös, että nyt mä teen tämän. Eli ei niin, että luotettaisiin siihen, että se yksi päätös, niin sillä mennään, sillä selvitään, vaan päätös tarvii uusia tarvittavan monta kertaa. Ja nyt kerron siitä Kilimansaarosta. Tämmöinen niin kuin vertauskuva, että sinne kun noustaan vuorelle, niin ekaksi on noustu 4 päivää, 5 päivää, ja sitten noustaan viimeinen yö kilometri korkeussuunnassa ylöspäin. Niin siinä matkan varrella, mä uskon, että pelkästään se yön aikana piti 1000 kertaa päättää, että mä nostan vielä jalkaa ylös ja otan askeleen ja matkaan tonne ylöspäin. Minkä takia? Sen takia, että siis mä oon käynyt siellä 2 kertaa ja kumpikin reissu on ollut todella tuskanen. Siis on ollut todella vaikeeta. Ja kummallakaan kerralla mä en oo uskonut, että mä pääsen sinne huipulle. Ja hei, mä oon siis entinen triathlonisti ja mä oon edelleen siis silleen, kyllä varmastikin niin kuin hyvässä kunnossa, mä en ole missään huippukunnossa, mutta mä oon niin kuin hyvässä kunnossa. Ja mulla on se kilpaurheilijan mentaliteetti sieltä niin kuin vuosien takaa. Silti niin kuin se oli todella raskasta nousta sinne Kilimansaaron huipulle. Ja niin kuin se vaati multa erittäin paljon niin kuin voimavaroja, että mä päätän vähän niin kuin joka askella uudestaan. Tai mä teen siellä, kun sitä mennään tälleen vähän niin kuin siksakkiin, sitä rinnettä ylös. Niin mä päätin aina, että no mä menen tonne toiseen kulmaan. Ja mä päätin, että mä menen tonne toiseen kulmaan. Ja mä päätin, että mä menen tonne toiseen kulmaan. Ja tälleen mä pikkuhiljaa pääsin sinne ylös. Joka ikinen kerta olisi voinut päättää, että ei jaksa enää. Ei jaksa enää. Antaa olla tässä. Ja tarvitsee vaan päättää joka kerta uudestaan. Tuolla hyllyssä itse asiassa, no se ei näy, kun tuossa on toi meidän Kilimansaaro-kirja edessä, mutta tai itse asiassa ei teille näy se niinku ollenkaan, se on tuolla. Tuolla noin. Niin siellä on Kilimansaaro-kirja. Sen takana on semmoinen mielenkiintoinen kirja kuin Johan Ernst Nilssonin kirja siitä, miten hän meni Pohjois-Navalta Etelänavalla. Tämmöinen ruotsalainen tutkimusmatkailija. Ja hänen kanssaan itse asiassa oli siellä Kilimansaaron huipulla sillä ekalla kerralla. Niin hän kertoo tähän päätökseen liittyen kanssa, tai päätökseen ja motivaatioon liittyen, sitä, että kun on vaikka jossain Pohjois-Navalla ja sitten niin kuin ei oikein jaksaisi lähteä enää eteenpäin, niin hän tietää, että kukaan ei tule noutamaan sieltä ikinä. Ja jos hän jää siihen niin kuin makaamaan pitkäksi aikaa, niin safkat loppuu. Eli on pakko jatkaa eteenpäin. On pakko tehdä se päätös, että mennään eteenpäin. Ja tämä nyt on siis osittain ongelma, kun niissä tavoissa, mitä sä haluat luoda, niin välttämättä sun ei pakko luoda niitä. Ei täydellinen pakko. Voi olla, että ne tekisi sulle hyvää. Voi olla, että jos et sä muodostetaan tiettyä tapaa, niin sä oot tosi kusisessa paikassa. Siis tapahan on myöskin esimerkiksi talouteen liittyvät asiat. Se, että niin kun sulla saattaa olla tapaa, että sä maksat vaikka laskut aina myöhässä tai laskut vasta siinä vaiheessa, kun on niin kun perinnässä ja se tulee hirveitä lisäkuluja. Ja voisi olla hyvä niin kun muodostaa tapaa, että niin kun harjoittelee maksamaan ne ajoissa tai olemaan yhteydessä laskuttajiin. Ja siis voisi olla, että niin kun sun olisi hyvä muodostaa uusi tapa, mutta jos ei sun ole pakko, niin sä et välttämättä tee sitä. Ja koska ei ole ihan pakko. Yllättäen ihmiset pystyy todella ihmeellisiin muutoksiin silloin, kun on ihan täydellisen pakko. Mutta se, milloin on ihan täydellisen pakko, niin se on loppujen lopuksi elämässä aika harvinaisessa tilanteessa. Ja nyt siis päätökseen liittyen tosiaan, joko se päätös puuttuu tai sitten sitä päätöstä ei uusita tarpeeksi monta kertaa. Ja tämä on se, että niin kun sä voit aina päättää, että okei, nyt mä päätän jatkaa. Nyt mä päätän jatkaa. Eli ja niin kun nyt sanon tässä vaiheessa myöskin sen, että niin kun missä tahansa asiassa, jos sulla jää asia kesken, se tavan muodostaminen jää kesken, niin sä voit myöhemmin päättää, että sä jatkat siitä, mihin sä jäit. Ja esimerkiksi niin kun, tästä mä oon sanonut tästä Saa mitä haluat elämäsi -kirjasta, tää on siis oma elämän suunnittelukirja, että muodostaa sellainen tapa, että käytät tätä päivittäin tai viikoittain, mutta mä oon sanonut, kun tässä on niin kun vuodeksi täytettävää, mutta tätä ei ole sidottu mihinkään kalenterivuoteen tai kalenteriin,
Niin mä sanon, että ei haittaa, sä voit käyttää tätä omassa tahdissa, että on ihan normaalia se, että sä käytät tätä ja sitten tulee vaikka kuukauden tai kahden kuukauden paussi tai kolmen viikon paussi, mikä tahansa pituinen aika. Niin siinä on turha sättiä itseään, että niin kuin voi ei, vaan niin kuin, että jatkaa siitä sit niin kuin, eteenpäin sitten, kun se on mennyt se aika ohi. Niin sitten jatketaan siitä, mihin jäi. Ja päätetään uudestaan. Okei, nyt mä päätän jatkaa. Eli ei hätää, vaikka siinä päätöksessä ei pysyisi, vaan se, että isompi ongelma on se, että ei tehdä sitä uutta päätöstä missään vaiheessa. Eli päätösten tekemisen voima olisi tässä se juttu. Katsotaas. Joo, jäätä. Tästä tulee tallenne sitten. Hyvä. Seuraava juttu, mikä puuttuu usein ihmisiltä, niin, ja miksi ei onnistu, niin on se, että ei arvosteta niitä, sitä niin kuin tavan muodostamista niin kuin matkaa. Ja mitä se tarkoittaa? Ei arvosteta sillä tavalla, että ei juhlita tai fiilistellä tai olla tyytyväisiä siitä, mitä saa aikaa. Ja tämä on se niin kuin tosi olennainen tekijä. Eli niin kuin, jos sä oot nyt aloittanut jonkun hyvän muutoksen sun elämässä tämän kuukauden aikana, tai oot aloittamassa, niin juhli kaikkea sitä etenemistä. Mutta usein mitä tapahtunut on se, että ihminen vertailee, miten muilla menee, ja usein näyttää siltä, että muilla menee aina paremmin ja kovempaa, joka on täysin mielenharha, oman mielenharha. Usein niin kuin ihmisellä tavallaan menee ihan yhtä huonosti, siis lainausmerkiksi yhtä huonosti. Samalla tavalla voisi ajatella, että kaikilla menee yhtä hyvin. Eli sulla menee ihan yhtä hyvin kuin mulla ja kaikilla muillakin ihmisillä. Meillä kaikilla menee yhtä hyvin, mutta meidän mieli saattaa harhauttaa, että joillekin menee niin kuin huomattavasti paremmin. Mutta kaikilla on ne omat juttunsa omassa elämässä. Ja nyt siis se, että kun sä teet jotain, niin juhlit sitä, fiilistelet sitä, oot tyytyväinen siitä, mitä sä sait aikaa. Ja nyt jos oot vaikka vuosikausia ajatellut, että sä muodostaisit jonkun tavan itsellesi ja aloitat sen nyt jollain tosi pienellä askeleella, niin juhlit sitä, että sä otit sen pienen askeleen. Ja sitten, kun sä oot ottanut jonkun toisen askeleen, niin juhlit sitä. Ja miten juhlia? Tarkoittaako sitä, että pitää kutsua niinku, koko lähipiiri kotiin ja tarjota kakkukahvit? Ja mitä se juhlinta on? Mä sanon, että se juhlinta on vaikka se, että sä teet niinku mielessäsi hymyilet. Tai sä voit ihan oikeastikin hymyillä sille, että jes, mä tein tän. Ja voi sanoa vaikka äänet, jes, mä tein tän. Tai sä voit mielessä sanoa, että jes, mä tein tän. Se voi olla myöskin sitä, että sä nostat kädet ylös ja tuuletat, että jes, mä onnistuin tässä. Jes, mä aloitin. Siis se juhliminen voi olla jotain hyvin niin kuin yksinkertaista ja pientä. Se ei tarvi olla mitään, mikä vaatisi semmoista, että okei, nyt mun täytyy mennä hienosti syömään tai mä menen niin kuin tekemään jotain erityistä. Saanko sellaistakin tehdä? Toki. Mutta se, mihin mä niin kuin haluan kannustaa, koska niin kuin, jos mä antaisin semmoisen kuvan, että aina pitää niin kuin laittaa hienot bileet pystyyn niin kuin kaikista onnistumisesta, etenemisestä, niin siihen ei ole kaikilla mahdollisuutta. Mutta joka ikisellä ihmisellä on mahdollisuus siihen, että jollakin tavalla vähintään mielessä juhlistaa sitä pientäkin edistymistä, onnistumista. Ja tämä auttaa siinä, että sä niinku haluat ottaa sen seuraavankin askeleen. Eli jos sä oot niinku, sä yrität muodostaa jotain tapaa ja sä oot siinä niinku, se tuntuu vähän väkinäiseltä niinku, ja ei tunnu kivalta ja mä en tiedä, kannattaako sun muuten luoda semmoisia tapoja, mutta siis joissakin asioissa voi olla, että on pakko luoda. Että niinku luoda jotain uutta, semmoista, mikä niinku korvaa huonoa vanhaa. Ja niin kuin saattaa olla se alku vaikeaa. Yleensä kun me harjoitellaan jotain uutta asiaa, niin se on vaikeaa ja se saa olla vaikeaa. Se, että siinä on hyvä liittää se juhliminen mukaan, jotta sun mieleen alkaa tulla hyviä fiiliksiä siihen kyseiseen tapaan liittyen. Mitä se saa aikaan? Se lisää sun motivaatiota tehdä lisää. Mutta jos joka kerran jälkeen, no niin, tuli tehtyä, mutta ei entä nyt ollut mitään ihmeellistä ja jaksaakohan sitä vielä ja näin. Mutta sitten kun sä seuraavana päivänä päätät, että okei, mä päätän, että mä teen tämän, sit sä menet tekee ja sit sä juhlit sitä, että sä onnistuit. Ja sä voit juhlia etukäteen, että jes, nyt mä oon aloittamassa sitä. Ihan mahtava juttu, ei tarvi odottaa sinne, että se on niinku, sä oot saanut tehtyä se, vaan juhlit jo etukäteen, että jes, mä oon menossa nyt tekee tätä. Ja sit kun sä oot tehnyt sen jutun, sä oot, että jes, mä tein tämän. Että ihan mahtava juttu. Ja tossa on yksi tapa juhlia. Ihan vaan sanoa, että jes, mä tein tämän.
Jes, nyt puhut asiaa, Ilkka sanoi Jaana. Hyvä. Joo, eli tätä paljon lisää. Ihmiset on ihan liikaa päivän jälkeen elämässään silleen, että mä en saanut mitään aikaa. Mä en onnistunut missään. Mä oon ihan turha ihminen. Ja toi on ihan turha ajattelu, koska kukaan teistä ei ole turha ihminen. Te olette aivan upeita ihmisiä. Jokainen ihminen on merkityksellinen. Joka ikinen ihminen on tärkeä. Muista se. Ja niin kuin siis elämäsi kirjassa meillä on semmoinen, niin kuin, millä luodaan niin kuin siis tapaa tämän kirjan käyttämiseen. Niin on se, että joka päivä vastataan kolmeen kysymykseen. Teitkö jotain, mitä suunnittelit? Mikä on sun paras onnistuminen? Mistä sä oot kiitollinen? Ja näiden niin kuin ideana on myös niin juhlistaa sitä päivää ja auttaa huomaamaan se, että tämäkin oli hyvä päivä. Ja liian moni ihminen on luonut itselleen tavan, että päivän lopuksi kohtelee itseään huonosti ja miettii kaikkea sitä, mikä on niin kuin tekemätöntä tässä maailmassa. Ja tässä maailmassa on muuten paljon enemmän tekemättömiä asioita aina kuin tehtyjä asioita. Paljon enemmän on aina sitä tekemätöntä. Niin ei kannata niin kuin liikaa kiinnittää huomiota siihen. Mahdollisimman vähän siihen enemmän siihen, mitä on saatu aika. Hirkkasena, kun päätin kiivetä tikkaita katolle, käytin juuri tuota yhden askelman nousua ja aina päätin nousta seuraavalle portaalle. Kyllä pelotti, mutta pääsin katolle ja vielä alas. Joo, tiedän tunteen. Itsekin joskus mennä korkeille katoille, mikä on niin kuin vähän jännitellyt. Hyvä. Eli juhliminen on tämä ja se tyytyväisyys onnistuminen, niin sen lisääminen on tärkeä juttu ja yksi ongelma. Niin kun sitä ei tehdä, niin se aiheuttaa sitä, että ihmiset ei onnistu tavoissa. Jana sanoi, mun tavoite tällä talvella on olla suksilla 10 kertaa ja aloittaa hiihtoharrastus. Yes, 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 tavoite saavutettu. Ihan mahtavaa, just näin. Ja siellä voi jokaista kertaa niin kuin juhlia, että hei, nyt mä oon käynyt kerran. Ja fiilistellä sitä. Mikä tuo symboli tuolla takana kiinnostaa. Hei, hauska kysyitte. Siellä on itse asiassa se kahdessa paikassa nyt on tuolla. Mä sain joululahjaksi tommosen niin kuin lasissa tehdyt ton. Ja sitten toi yksi tommonen mikki-juttu tommonen. Mut siis siinä on U ja I, eli uskalla innostua. Se on meidän logo, meidän yrityksen logo. Jos menette uskallainnostua.fi, niin sieltä se näkyy. Niin sanottu UIN logo. Hyvä. Yes. Sitten seuraava ongelma, minkä teidän ihmiset ei onnistu tavoissaan, niin on se, että ei osata suhtautua epäonnistumiseen tai ei ole varauduttu siihen. Usein suhtaudutaan, niin on se, että tosiaan aloitetaan vaikka perinteisesti vuoden alussa luomaan jokin tapa ja sitten kun menee X viikkoa, niin sitten se unohtuu. Tulee joku juttu, saatetaan sairastua tai tulee kiireellinen työviikko tai jotain muuta, niin sitä tapaa niin kuin unohtuu. Ja sitten ajatellaan vaikka 3 kuukautta myöhemmin, että on epäonnistunut, koska ei onnistunut ylläpitämään sitä tapaa. Ja nyt se, miten mun mielestä kannattaa suhtautua tapojen muuttamiseen ja epäonnistumiseen niissä, niin ja miten niihin kannattaa varautua, niin on se, että sä tuut epäonnistumaan. Oliko positiivinen ajatus? Ja mä tarkoitan siis sitä, että kun sä lähdet luomaan uutta tapaa, eli sitä, että sä lähdet harjoittelemaan jonkin asian tekemistä niin, että siitä muodostuisi sulle automaattinen tapa, niin sun kannattaa varustautua siihen semmoisella ajatuksella, että ihan takuu varmasti sulle tulee tilanne, että sä jollakin tavalla mokaat siinä tai unohdat sen tavan. Näin tulee käymään. Silleen, että kiitti Ilkka, että hyvää tsemppausta. Kun tämä on paljon parempi, että sä varaudut siihen, että näin tulee käymään, niin sitten se ei ole niin, kuin niin iso kolaus. Ja sitten kun niin käy, niin sitten on sitä, ai niin, tämä oli se, mistä Ilkka sanoi, että tämmöinen tulee tapahtumaan. Ja sitten, mitä sä teet sen jälkeen, niin on se, että sä jatkat eteenpäin. Eli niin kuin, kerron, että yksi isoimpia muutoksia, mitä mä oon tehnyt, on niin nukkumistavan muuttaminen. Että mä menen aikaisin nukkumaan ja herään aikaisin, eikä niin, että mä valvon myöhään ja saatan nukkua myöhään tai nukkua vähän. Mä halusin muuttaa siis nukkumismäärän ja sen, että milloin mä nukun. Niin onko mä epäonnistunut siinä matkan varrella lukuisia kertoja? Ja niin kuin, nyt tästä on monta vuotta aikaa, niin esimerkiksi viime viikolla mulla oli nyt
Mä olin yksin kotona, ohjelma oli reisussa, noin 3 yötä mä valvoin 3:30 ja 4:00 väliin. Ja tää johtui, yksi kerta oli juhlista, yksi kerta oli sen takia, että mulla oli ystäviä käymässä, ja yksi sen takia, että mä tein töitä. Ja tää oli niinku harvinaista, en vuosiin tehnyt keskellä yötä tolleen töitä. Ennen siis saatoin valvoa sinne 3:00 ja 4:00 asti ihan töiden takia. Ja en ollut siis yötyöläinen, vaan tein vaan niinku ekstraana töitä. Mä olisin tosi kova ollut tekemään töitä. Niin nyt niin kun se, että vaikka mulle tuli tommonen viikko tuohon väliin, niin osalle tää on silleen, että mutta mä olin muuttanut tän tavan, miten mulle voi käydä näin? Mä olen silleen, että okei, tää oli kivaa vaihtelua, eikä mitään. Ja mä oon takaisin siinä rytmissä, siinä tavassa. Eli niin kun, ei soimata itseä, ei syytellä itseä, jos tulee tämmönen, niin että se tapa jossakin vaiheessa unohtuu tai niin sanotusti sortuu. Vaan mitä tehdään silloin? Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäi. Ja tämä on mun mielestä tärkeä ymmärtää, että ei koskaan aloiteta alusta, vaan jatketaan aina siitä, mihin viimeksi jäi. Jatkat siitä, mihin sä jäit viimeksi. Ja siellä on pohja kokonaan taustalla. Mutta se, miten mieli usein ajattelee, niin on se, että niin kuin, hei, mä tein 3 viikkoa, nyt se homma loppu, ja nyt mä oon ollut 2 viikkoa tekemät sitä, joo, aloittaa alusta. Ei, sä et joudu aloittamaan alusta. Kun sä jatkat siitä, mihin sä jäit sen 3 viikkoa sitten. No okei, sä saatat haastaa mua, mutta Ilkka, jos mä oon käynyt 3 viikkoa salilla treenaamassa, ja sitten mulla on 2 viikon tauko, niin en mä todellakaan jatka siitä kunnosta, missä mä olin silloin niin kuin 2 viikkoa aikaisemmin, kun se tapa loppui. No joo, se on totta. Mutta sä voit jatkaa siis edelleen sitä, että sulla on taustalla se 3 viikkoa, että sä oot käynyt. Ja sä oot onnistuneesti käynyt sen 3 viikkoa. Ja sä voit jatkaa siitä, et tietenkään siitä samasta kunnosta, vaan siitä, että sulla on taustalla se, miten pitkään sä olit jo tehnyt sitä. Ja sä oot joka kerta, kun sä muodostat uutta tapaa, niin sä luot uusia hermoyhteyksiä. Ja niin kun se, että kauanko näiden luomissa kestää, niin se riippuu asiasta ja ihmisestä. Ja niin kun nyt tähän liittyen siis se, että jos sun on ollut esimerkiksi 20 vuotta jokin tapaa, siinä on aika vahvat hermoyhteydet tuolla aivoissa, että miten sä teet sen automaattisesti. Se on niin sanottu sun selkärangas. Ja nyt sitten, jos sä luot, halutaan päästä sitä vanhasta tavasta eroon, ja sä haluat luoda uuden tavan, niin on hyvin todennäköistä, että niin kun, sä pääset hyvin alussa vauhtiin, opit luomaan sitä uutta, niin kun jotain uutta tapaa niin kun sen vanhan tavan tilalle, tai osaat olla erossa siitä vanhasta tavasta. Mutta mitä todennäköisemmin tapahtuu ennemmin tai myöhemmin on se, että jotain tapahtuu niin, että sä palaat siihen vanhan tapaan. Ja minkä takia? Se on maailman luonnollisin asia, koska se on sulla täällä selkärangassa. Sitä ei saa sieltä pois, se on siellä aina. Jos sä oot jotain tehnyt 20 vuotta, niin se on siellä selkärangassa olemassa. Se kokemus siitä, sulla on olemassa ne niin kuin hermoyhteydet. Niistä voi oppia pois ja se vie oman aikansa. Siis jos mä halutaan päästä jostain tavasta eroon, niin siihen vaikuttaa se, että kuinka pitkään se on ollut siellä. Koska mä ajattelen sen niin ainakin, että se on niin kuin sun aivoissa yhteys, joka on luotu sinne. Ja mitä pidempään sitä on tehnyt, sitä vahvempi se yhteys on. Mutta jokainen niistä pystytään muuttamaan. Mä oon ihan varma, että joka ikinen tapa pystytään muuttaa, kun tehdään se niin kuin oikealla tavalla. Ja oikealla asenteella. Ja tässä on siis tärkeää se, että niin kuin sinne saattaa tulla niitä vaiheita, kun homma kosahtaa. Mutta sitten me jatketaan. Sitten jatketaan siitä eteenpäin, mihin oltiin jääty. Toivottavasti sait tästä ajatuksesta kiinni. Lähdetään luomaan sitä uusia hermoyhteyksiä ja tehdään sitä niin pitkään, että siinä onnistuu, mikäli näin on tarkoitus. Ja se palvelee sun elämää. Ei ole tarkoitus muodostaa tapoja, vaan sen takia, että koska pitää muodostaa, vaan niin kuin, sillä tarvitsee olla tietysti joku tarkoitus elämä. Katsotaas. Mahtava esimerkki, liian usein sitä ajattelee aloittamassa täysin alusta. Joo, ei todellakaan niin. Just noin, melkein 20 vuotta oman ammatin harjoittamista, nyt kun haluan muuttaa sen, ei muutu hetkessä, duunia itseni kanssa. Just näin. Hyvä. Eli juttu oli siis se, että ongelma on, että ei osata suhtautua epäonnistumiseen tai ei ole varauduttu siihen, niin se, että varaudu siihen, että sä tuut tavallaan epäonnistumaan siinä matkan varrella. Ja se suhtautuminen siihen ei haittaa. Jatketaan siitä, mihin viimeksi jäätiin. Hyvä. Sitten yksi isoimpia ongelmia, minkä takia ihmiset ei onnistu muuttamaan tapoja, niin on se, että yritetään muuttaa liian monta tapaa kerralla. Ja mä oon yrittänyt muuttaa välillä tosi
isoja, niin kuin tosi montakin tapaa kerralla. Siinä voi onnistua jonkin, niin kuin tietyllä tapaa siinä voi onnistua. Mutta jos sä haluat ihan oikeasti onnistua, niin mä suosittelen, että sä otat vaan yhden tavan kerrallaan ja muutat sen. Miksi näin? Koska kaikki muutokset sun elämässä vaatii aikaa ja energiaa. Ihan kaikki muutokset. Ja tarkoittaa myös sitä, että jos sun elämässä tapahtuu jokin muutos, joka tulee vaikka ulkopuolelta, tai sun elämässä, niin kuin mitä tahansa muuttuu, niin sekin muutos vaatii aikaa ja energiaa. Niin jos sä samaan aikaan yrität luoda jotain uutta tapaa, niin sitten on moni asia, joka vaatii aikaa ja energiaa. Ja ai niin, meidän ihan jokapäiväinen elämä joka tapauksessa vaatii aikaa ja energiaa. Niin siksi niin kuin ei liikaa kerralla. Ja tarvitsee olla kaikissa muutoksissa armoinen sitä kohtaa, että me ei voi muuttaa hirmu montaa asiaa samaan aikaan. Siksi käydään niin kuin saa mitä haluat valmiuksia paljon läpi sitä, että kuitenkin jos sä haluat koko elämän kokoisen muutoksen, sun tarvitsee lähteä jostain muutoksesta. Ja kun sä teet yhden muutoksen, niin se tulee johtamaan muihin muutoksiin. Osa niistä muutoksista tapahtuu ihan automaattisesti, kun vaan niin kuin aloitat, ja osa niistä tulee sitten niin kuin tavallaan niin kuin välillisesti tai siitä, että sitten sä lähdet työstämään seuraavia muutoksia. Eli yksi tapa kerrallaan on se kaikista fiksuin tapa lähteä tekemään muutoksia. Ei monta tapaa kerralla, vaan yksi muutos kerrallaan. Ja nyt siis esimerkiksi niin kuin tämä nukkumisjuttu, mitä mä muodostin niin kuin useamman vuoden ajan, niin mulla itse asiassa eka kuukausi meni tosi hyvin ja sitten ei mennyt hyvin. Eli mulla oli silloin kirjaprojekti käynnissä. No onko kirjan, se oli mun elämäni ensimmäinen kirja, tämä saa mitä haluat opas oman näköisen elämän toteuttamiseen. Mennään 350 sivuinen kirja. Tämän työstäminen oli silloin kesken. Mä osittain muutin siis sen nukkumista vaan sen takia, että mä halusin kirjoittaa fiksumpia aikoja. Mutta tämän kanssa oli haasteita, niin oliko niin kuin aikataulullisesti, niin se vaati kanssa omaa energiansa, jolloin mä en pystynyt täydellisesti pitämään sitä mun nukkumista vasta huolta. Ja tämä tapahtui heti kuukauden jälkeen. Kuukausi meni hyvin, mutta se seuraava kuukausi ei ollenkaan. No sitten mä pääsin takaisin siihen nukkumisrytmiin kiinni. Sitten tapahtui parisuhteessa sellaisia juttuja, että se vaati huomiota. Ja mitä tapahtui sille unitavalle? Se sortui taas. Eli mä tarkoitan tätä, että niin kun sun elämässä tapahtuu jotain, niin se vaikuttaa myöskin siihen tavan muodostamiseen. Se tavan muodostaminen vaatii aikaa ja energiaa ja huomiota, siis se vie sun aivojen kapasiteetti. Niin sen takia niin kun yksi tapa kerrallaan ja armollisuus myöskin sen kanssa, että kun elämässä tulee muita juttuja ja yllätyksenä vaikka, niin sit tarvitsee olla armollinen itselle siihen, että pystyykö niin kun työstää sitä kaikkea. Ja voi olla, että niin kun, jos tapahtuu vaikka niin kun iso kriisi tulee muuten elämässä ja sulla on joku tapa, minkä sä haluaisit tuoda omassa elämässä sen muodostuminen kesken, niin voi olla, että niinku tarvitsee vaan sanoa, että okei, että nyt mä jätän huomioon tästä tavasta pois ja hoidan tämän isomman jutun tästä niinku kuntoon ja sitten mä palaan siihen tapaan myöhemmin, mikäli näin on tarkoitus. Ja tässäkin auttaa siis ajattelua, että sitten jos se tapa jää kesken, niin sitten myöhemmin jatketaan siitä, mihin jäätiin. Hyvä. Tää ajatuksena. Ja sitten niinku jos ajatellaan, että halutaan päästä jostain huonosta tavasta eroon, muuttaa se paremmaksi, niin on yksi asia, mikä siinä tarvitsee ottaa huomioon, ja se, että niin kuin, ei vaan poistaa huonoa tapaa, vaan luoda itselle tilalle niin kuin hyvää tapaa, joku parempi tapa, jotta se niin kuin onnistuu. Ja moni siis haluaa lopettaa jonkun tavan, mutta ei luo tilalle uutta tapaa. Esimerkiksi jollekin saattaa olla sillä tavalla, että mä muistan, kun oli aikoinaan yksi henkilö, joka halusi päästä eroon semmoista tavasta, että joka yö hän keskellä yötä heräs, nousi sängystä, meni jääkaapille ja etsi sieltä kakkua ja söi kakkua. Ja hän halusi tästä niinku tavasta eroa. Ja jos ei niinku tavallaan siinä tilalla ole mitään, niin siitä on vaikea päästä eroon. Et niinku hänellä oli semmoinen tapa, että hän aina öisin heräsi. Ja mä sanoin, niinku, että mitä jos vaan nukkusit sä ajat? No ei, kun hänellä on semmoinen, että hän on pakko käydä niinku keskellä yötä niinku, vessassa ja sitten niin kun, sit siinä samalla tulee käyty niin kun siellä keittiössäkin. Ja sitten lähdettiin miettimään sitä, että tarvitsee olla jotain muuta tilalle. Ja sitten me keksittiin hänelle semmoinen, mikä antaa ikään kuin saman jutun, mitä tämä vanha tapa.
ja silloin se auttaa muodostamaan uuden tavan, minkä kanssa sitten selviää. Hyvä. Tässäkin hyvä oppi, helposti yrittää muuttaa koko elämän kerralla ja mikään ei onnistu. Joo, ja sitten täytyy muistaa juhlistaa sitä aina, että saa jonkun asian kuntoon ja niitä hyviä juttuja, mitä tapahtuu. Hei, nyt ollaan käyty läpi, miksi ihmiset ei onnistu muuttamaan tapojaan. Nämä on hyvin yleisiä, hyvin yksinkertaisia, hyvin konkreettisia syitä. Mä lähtisin aina ensimmäisenä näistä tekemään sitä muutosta. Onko muitakin vielä? On semmoisia spesifisimpiä syitä, mutta yleensä näistä jo löytyy ne suurimmat ongelmat. Eli ensimmäinen se, että tavoite puuttuu. Ei ole niin kuin riittävän selkeänä se, että mihin tämän tavan olisi tarkoitus johtaa. Miksi puuttuu? Se syy puuttuu. Miksi sitä asialla on tekemässä? Sitten päätös puuttuu. Ei ole päätetty, että aloitetaan, puuttuu se, että toistetaan päätöstä ja se siis tavan jatkaminen loppuu siihen, kun ei vaan tehdä uutta päätöstä. Puuttuu se tyytyväisyys, juhliminen, onnistumisten huomaaminen siellä matkan varrella. Se, että ei osata suhtautua niihin epäonnistumisiin tai ei olla varauduttu siihen, että siellä saattaa tulla niitä epäonnistumisen hetkiä. Ja sitten se, että yritetään liian montaa tapaa muuttaa kerralla. Ja se, että puuttuu jokin, jos halutaan päästä sitä huonosta tavasta eroon, niin puuttuu jokin korvaava selkeä tapa. Meillä on siis positiivinen ongelma, jos jollakin ihmisellä on vaikka joku huono tapa, joka on vienyt monta tuntia päivästä. Tämä on siis esimerkiksi moni tällä hetkellä haluaa päästä eroon semmoista tavasta, että käyttää tosi paljon vaikka somea. Niin se, että jos siihen käyttää vaikka 3 tuntia päivässä ja niin kuin istuu sitten niin kuin pöydän ääressä tai sohvalla sille, että se puhelin on siinä vieressä ja sillä tavalla, että mä en saisi tehdä. Mä en saa ottaa tätä puhelinta ja mä en saisi käyttää nyt sitä somea. Mutta mitä mä sitten tekisin? Mä en tiedä. Pitäisikö katsoa somesta jotain tekemistä? Niin kuin, että löytyisikö jotain ideoita siihen? Saataisit kiinni. Eli jos ei ole mietitty tilalle sitä, että miten se 3 tuntia käytetään, meillä on positiivinen ongelma, että niin kuin on aikaa, mille ei ole vielä mitään käyttöä, jolloin tarvitsee keksiä, että mitä se olisi. Hyvä, hei, toivottavasti tämä antoi teille ajatuksia. Ja nyt siis konkreettisesti, jos sulla on jokin huono tapa, mistä sä haluaisit päästä eroon, tai sä haluat oppia enemmän niin kuin tavan muodostamisesta, tai haluaisit luoda jonkun uuden tavan itsellesi, ja haluaisit oikeasti onnistua siinä, niin mä haluaisin haastaa sut mukaan kuun lopussa olevaan mini-workshoppiin, jossa mä käyn sun kanssa läpi konkreettisen prosessi, missä me otetaan jokin huono tapa, minkä sä haluat ehdottomasti lopettaa, ja luodaan tilalle joku parempi tapa. Ja sitten sä lähdet harjoittelemaan sitä. Ja myöhemmin tullaan sitten pitää erillinen vielä niinku jatkopuhelu, missä me katsotaan, että miten sä oot onnistunut, ja jaetaan onnistumistarinoita, että miten kukin on onnistunut siinä. Osa on onnistunut todennäköisesti paremmin ja osa huonommin, mutta joka tapauksessa pysäytään katsoa, että miten kukin on edennyt siinä niin kuin matkan aikana. Ja tosiaan tämä on tämmöinen 2,5 tunnin mini-workshop, jonka mä pidän etänä, ja sä voit olla just siellä, missä sä haluat olla. Ja sulle jää tästä niin kuin hyvänä, tärkeänä juttuna, niin on se, että sulle jää se prosessi. Mä siis jaan sulle semmoisen 3-sivuisen dokumentin, ja se ensimmäinen sivu me työstetään siinä workshopissa, ja ne 2 seuraavaa sivua saat, niin kun mä kerron sulle, että miten sä käytät niitä sitten niin kun tulevina aikoina. Ja tämä, miten mä oon muodostanut tämän workshopin sisällön, tai miten tämä prosessi on muodostettu, mä oon siis vuosia käyttänyt tätä meidän valmennusasiakkaiden kanssa, mutta mä en ikinä pitänyt tästä tämmöistä mini-workshoppia, että käytännössä meidän vaan oikeastaan elämäsi vuosijäsenet, jotka on siis vuoden mun valmennuksessa, niin ne on ainoastaan päässyt tähän mennessä käymään tätä prosessia mun kanssa läpi. Et se prosessi on ollut vuosia, se toimii ihan älyttömän hyvin, niin kun että, no mulla on tekanen mielessä Tomin tarina, joka oli niin kun useita 10 vuosia ollut semmoisessa sokerikoukussa, teki tämän prosessi ja se sokerin käyttö loppui siihen. Niin kuin siihen päivään. Ja tästä on nyt joku 4 vuotta aikaa, ja kun mä kysyin itse asiassa häneltä just tässä juteltiin, niin mä kysyin, että no onko se pitänyt? Sanoin, että se oli niin kuin 2 vuotta sillä tavalla, että ei niin kuin ollenkaan. Ja sitten sen jälkeen hän päätti, että okei, että hän voisi vähän nauttia elämästä, ja sokeri voisi olla aina silloin tällöin osana hänen elämää, joka on siis ihan eri asia kuin olla sitten sokerikoukussa. Eli tuossa tavan muuttamisprosessissa niin kuin voidaan joko
poistaa joku huono tapa tai vähentää jotain huonoa tapaa. Sä määrittelet se. Esimerkiksi kun mä mainitsin tuon somettamisen, monet on käyttänyt tätä niin kuin apuna, tätä prosessia siihen. Ja sä saat ajatella, mutta en mä halua lopettaa kokonaan somettamista. Ei sun tarvii. Sä määrittelet siinä sen, että mikä on se tilanne, mihin sä haluat päästä. Että, niin kuin, että esimerkiksi sä käytät vaan sitä silleen, että sulla on niin kuin hyvä fiilis sen asian kanssa. Ja sitten käydään läpi, että miten se niin kuin koko juttu tehdään. Eli me tehdään se prosessi yhdessä siinä. Sä opit sen teorian, mutta me tehdään se joka ikinen vaihe yhdessä. Ja sitten sen jälkeen mä annan ohjeet, että miten sä seuraat sitä sen jälkeen. Ja sitten sä voit käyttää sitä niin koko loppuelämän ajan sitä prosessia mukana. Mulla on tekemään myöskin siellä muutama semmoinen niin kuin harjoitus, mikä on niin kuin todella voimakas lopettamaan sun vanha tapa ja luomaan tilalle uuden tapa. Ja niin kuin voisi sanoa, että mistä toi prosessi on aikoinaan syntynyt, niin se on syntynyt siitä, että mä oon nimenomaan ottanut oikeastaan kaikki asiat, että mihin tämä niin kuin uuden tavan muodostaminen tai jonkun tavan muuttaminen, mihin se voi niin kuin kosahtaa, mihin se voi niin kuin pysähtyä. Ja sitten niin kuin ottanut ne elementit sinne, hionnut tuota prosessia sillä tavalla, että siellä on huomioitu kaikki se, että mihin se voi tavallaan kosahtaa. Ja nämä jutut, mitä käytiin tänään läpi, niin ne on niin kuin huomioituna siinä prosessissa. Ja käydään se läpi. Eli me käytän, se 2,5 tuntia tulee olemaan tosi intensiivinen ja työstät siinä nimenomaan sitä omaa muutosta. Ja tarkoitus, että sä otat siihen mukaan semmoisen niin kuin tavan muutoksen, minkä sä haluat sitten aloittaa saman tien. Eli niin kuin maaliskuun alussa sitten alkaa, se on kuun viimeinen päivä sun workshop, niin sitten maaliskuun alussa alkaa heti se, että lähdet työstämään sitä tavan muutosta. On se sitten jonkun huonon tavan lopettamista tai niin kuin uuden tavan luomista. Niin jos haluat osallistua tähän, niin kato mun profiilista linkki, tai sitten tämän, jos katsot tätä tallenteena, niin linkki on sitten tämän alapuolella tuossa tekstissä. Mutta niin kuin jommasta kummasta löytyy mini-workshop, tapojen muuttamisen taito, ja opit sitten tämän kokonaisuudessaan tämän prosessin. Ja nyt siis, mä sanoin, että tämä on aikaisemmin ollut vaan meidän elämäsi vuosi asiakkaille. Tänä päivänä siihen pääsee melkeistä haastattelun kautta, mutta jokaiselle, joka haluaa tulla siihen mukaan, niin se on nyt mahdollista. Ja se on normaalisti 39 €, mutta meillä on tarjous, joka on vielä tämän viikon loppuun asti, ja pääset niin kuin edullisemmalla hinnalla mukaan. Eli käy tsekkaa se tarjous tuolta meidän linkistä, eli mun profiililinkistä tai sitten tämän videon alta. Hyvä. Nyt kun mainitsin tuon elämäsi vuoden, niin ensi kuun alusta myöskin otan uusia ihmisiä mukaan elämäsi vuoteen. Ja tarkoituksena, että tästä kuusta myöskin ne, jotka haluaa todella muutosta omaan elämäänsä, niin on mahdollista lähteä mukaan tuohon seuraavaksi vuodeksi sitten elämäsi vuosiryhmään. Otan siihen 8 ihmistä nyt maaliskuun alussa ja siinä on vapaita paikkoja. Eli sinne voi hakea sitten, ja mä laitan siihenkin linkin tuohon alapuolelle, että voit katsoa sivuun ja tutustu siihen, että mistä siinä on kysymys. Mutta nyt hei, jos teillä on jotain ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä, niin heittäkää ja voi liittyä siis tuohon workshopiin tai elämäsi vuoteen tai näihin tapojen muuttamiseen tai oikeastaan mihin tahansa, niin mä otan ihan hetken ja sitten sen jälkeen me lopetetaan tää live. Mutta nyt hetken aikaa. Katsotaan, että oli Päivillä. Hei, oliko niin, että muutettiin porukalla joku tapaa maaliskuussa? Nukkuminen olisi menossa seuraavana työlistalle, kun tämä ravintopuoli on kokonaan pulkassa. Joo, siis kuun lopussa tehdään se tapojen muuttamisworkshopi ja siitä lähtee sitten muutos niin kuin sillä tavalla, että lähdetään seuraamaan, että miten se onnistuu. Workshopi odotetaan innolla. Joo, hyvä. Ja Jaana suosittelee elämäsi vuosivalmennusta lämpimästi. Mukava kuulla. Jaana on ollut tuossa itse asiassa muutamankin vuoden mukana. Hyvä. Tuleeko minkälaisia ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä? Jokaisessa on halunnut palkita jonkun ihmisen, niin laitetaan tänäänkin palkinto tulemaan jollekin. Ja voisi olla sillä tavalla, että olisiko nytten joku, joka kysyi multa nytten kysymyksen, niin saa myöskin samalla palkinnon. Katsotaan taas.
Jes, eli jotain ajatuksia, kommentteja, kysymyksiä, jos on. Ja toivottavasti teillä on ollut hyvä live. Onko tämä ollut hyvä live? Onko tässä saanut konkreettisia hyviä ajatuksia liittyen omien tapojen muuttamiseen? Katsotaas, mitä tänne tulee. Japanista hyvää, mahtavaa. On ollut hyvää liveä, kiitos tästä. Musan Dersi. Laitetaan sulle nyt palkinto, se tuli pari aukeamaa muistinpanoja. Hei, Musan Dersi, mä laitan tän ylös tohon noin. Niin sun kommentti oli eka, minkä mä näin tuossa toi jälkeen. Itse asiassa siinä on jollakin, on Pirkko kysyi elämäsi vuosi hinta. Mä vastaan siihen kohta. Mutta ja Musan Dersi laittoi myöskin kysymyksen, että kuinka monta otat tänä vuonna tohon valmennukseen. Niin mä otan aina kuukausittain uusia ihmisiä siihen, ja se riippuu vähän, että mikä se niin kuin missä vaiheessa mennään, että kuinka paljon siellä ryhmässä on porukkaa, että kuinka monta voi sitten mikäkin kuukausi lähteä mukaan. Mutta mä pidän sen semmoisena, että mä pystyn hallitsemaan sitä ryhmää, ja ideana on myöskin se, että siellä on niin kuin porukkaa sitten tukemaan toisia. Mutta Musan Dersi, mä haluan antaa sulle palkinnon, ja se palkinto on se, että pääset mukaan meidän Passo for Success-seminaariin, ja siihen voi osallistua livenä tai voit tulla paikan päälle. Ja paikan päällä tämä on Helsingin kulttuuritalolla 2.–3.4. eli nyt huhtikuun alussa. Ja mä ajattelin, että tämä voisi olla myöskin siis kaikille nyt, että kuun lopussa lähdetään muuttamaan tapoja, niin toi voi olla toi Passo for Success semmoinen juhlapaikka sitten niin kuin nähdä muita ihmisiä ja juhlista onnistuneita muutoksia tai eteenpäin menemistä. Ja Passion for Success on siis ollut meillä vuosia, niin kuin taitaa olla kuudes kerta, tämmöinen itsensä kehittämisen seminaari ollut meillä meidän suurin tapahtuma vuosittain. Mutta se on nyt toistaiseksi sitten viimeinen seminaari. Niin mä laitan sulle lipun sinne, ja ne, jotka haluaa muuten tulla mukaan, niin tervetuloa. Tuolta uskallainnostaa.fi-sivulta löytyy sitten sinne linkit myöskin, että voitte katsoa kalenterista sieltä. Ja katsotaas, Metsämutsi, entä jos haluaa muuttaa jotain omassa ajattelussaan, haluaisin lopettaa murehtimisen, mikä tapaa tilalle? Metsämutsi, mä haluan nyt annetaan kahdelle palkintoa, eli Metsämutsi, sulle kanssa lippu tuonne Passion for Success-seminaariin. Laittakaa mulle viestiä tämän liven jälkeen täällä IG:ssä, niin hoidetaan teille sitten liput kuntoon. Mutta mikä tapaa murehtimisen tilalle? Niin esimerkiksi se, että mitä olisi susta siistiä ajatella sen sijaan? Mitä olisi siistiä susta ajatella sen sijaan? Tänään, käykää katsomaan mun story, mä laitan sinne kuvan meidän. Meillä on siis kanala, ja sitten siinä kanalan ulkopuolella on semmoinen niin kuin ulkotarha, mikä on semmoinen niin kuin metalliputkista ja verkosta tehty. Niin lumeet tuli tuolta navetan katolta alas, ja se on hyvin kasassa. Ja mä totesin, että paska, voihan paska. Ja sitten mä totesin, että no mä en jaksa sitä nytten murehtia, koska nyt tolle ei oikein voi tehdä mitään, siinä on ihan älytön määrä lunta sinne päällä, no pikkuhiljaa sieltä sulaa näillä keleillä. Mutta niinku, mä murehdin taas sitten niinku keväällä muutaman kuukauden päästä, kun on niinku aiheellista murehtia sitä, että mitä voiko sille tarhalle tehdä vielä jotain, saadaanko me korjattua sitä vai mihin ratkaisuun päädytään. Mutta nyt sitä ei tarvitse murehtia. Ja päätin, niinku, et keskityn niihin asioihin, mitkä on tällä hetkellä murehdittavana tai johonkin parempaan asiaan, mikä on tänään. Mutta siis yksi tapa siis, jos haluaa jostain tietystä murehtimesta, joka on siis toistuvaa, niin haluaa päästä eroon, niin on se, että miettii, että mitä siistiä haluaisi ajatella sen sijaan. Ja sitten lähdetään harjoittelemaan sitä. Samalla tuli pihaa kolattua, mahtavaa.
Ja hei, sitten elämäsi vuodesta oli vielä kysymys se, että minkä hintainen se on. Niin mulla on siitä muutama eri niin kuin vaihtoehto, jotka me käydään sitten hakemuksessa läpi. Tai että niin kuin, ekaksi kun sä täytät hakemuksen, se ei sido mihinkään. Eli käy katsoa toi elämäsi vuosivalmennuksen sivu ja katso, että kuulostaako tämä hyvältä, olisiko tämä semmoista, missä haluat olla mukana. Ja sitten täytä se, niin kuin, jos kyllä haluat, niin kuin, oot kiinnostunut olemaan mukana, sitten täytä se hakemus. Se hakemus on tarkoitus niin kuin, auttaa sua prosessoimaan, että kuuluuko tämä valmennus sulle. Ja sitten se ei tosiaan sido mihinkään, mä katson sen, ja jos se näyttää hyvältä, niin sitten mä laitan sulle viestiä, että hei, sovitaan haastattelu, ja sitten sä pääset mun kanssa juttelemaan puhelimessa. Ja sitten me jutellaan sitä juttu läpi. Ja sen jälkeen me tehdään sitten päätös, että niin kuin miten tehdään. Joskus se päätös on se, että mä ohjaan sut johonkin ihan muualle tekemään jotain ihan muuta. Joskus se päätös on sitten silleen, että niin kuin yhdessä todetaan, että hei, tää on ihan mahtava juttu, että aloitetaan yhdessä työskentelemään seuraava vuosi. Ja sitten me katsotaan, että mikä niistä vaihtoehdoista on niinku sulle sopiva niinku sekä ajallisesti että taloudellisesti. Et meillä on enemmän semmoinen, mikä on online-versioista ja enemmän semmoinen, missä myöskin nähdään vuoden aikana enemmän. Ja hinta nyt tässä sitten, niinku, se voi päättää, että maksaako kerralla tai kuukausissa, mutta että niinku, no, se on niinku, riippuen tasosta, niin sitten se on niinku, joitakin x100 kuukaudessa, jos tämä tarkkuus riittää nyt. Ja sitten siihen voi myöskin miettiä, että otetaanko henkilökohtaista valmennusta mukaan tai näin, niin se vaikuttaa vähän siihen hintajuttu. Mutta sanon aina, että älä mieti sitä hintaa, vaan mieti sitä, että vaikuttaako se kiinnostavalta, niin yhdessä tämä prosessi auttaa sua sitten, tai auttaa meitä yhdessä tekemään sen päätöksen, että onko se semmoinen juttu, missä ollaan mukana. Mutta mä pyrin löytämään aina näissä haastatteluissa sen, että mikä on sulle se fiksuun juttu. Että jos ei se ole se elämäsi vuosi, niin sitten jokin muu. Mutta katsotaan se sun tilanteen mukaan. Hyvä, katsotaan. Mulla on myös ongelmia tuon ainaisen murehtimisen kanssa. Joo, siitä voi harjoitella pois. Kiitti koronan, olen nyt selättänyt sun ohjeella. 3 päivää oli huonoa, nyt alkaa olla jo olo ok. Vitamiineja mennyt tosi kovasti ja nenähengitys ihan bueno. Hei, mahtava kuulla, mukava kuulla, että oot selviämässä hyvin ja hyvät vinkkeistä on ollut apua. Tsemppi sinne edelleen ja muista levätä rauhassa tarpeeksi pitkä. Meillä meni myös kanatarha kasaan lumen painosta. Kesällä voi ottaa varata sitten vapaana pitkin pihaa. Joo. Sekin on yksi vaihtoehto tehdä se sillä tavalla. Meillä on siis semmoinen tapa, että me ei haluta etsiä niitä munia, niin pidetään niin kuin alkupäivä kanat tarhassa, niin sitten se muniminen tapahtuisi kanalassa ja sitten vapautetaan ne vasta niin kuin päivemmällä, jolloin niin kuin ne munat suuremmalla todennäköisyydellä osuu niin kuin sisälle, eikä niitä tarvitse etsiä sitten mistään pihamailta. Mutta tästä syystä se kanatarha oli ihan kätevä. Plus se, että kun kevät alkaa aikaisin ja kanat saa päästä vapaaksi vasta kesäkuun alussa, niin katsotaan, mitä sille tehdään. Hyvä. Hei, loistavaa. Mulla on ollut tässä vuoden alussa myöskin sellainen tapa, että mä aloitin tämmöisen pätkäpaastoilun, että syön vaan tietyssä aikaikkunassa päivittäin. Ja tässä yhden aikaan tuli ilmoitus puhelimeen, että paastosi on saatu täyteen ja mä pääsen siis syömään mun aamupalan. Joten nyt mua odottaa tulla aamupala, tai ei varsinaisesti odota, pääsen tekemään sitä. Nyt jos tulee jotain kysymyksiä jälkikäteen, katsot tätä vaikka tallenteena, niin saa laittaa viestiä tulee. Ensi viikolla on tähän hyvän muutoksen kuukauteen liittyvä live. Silloin käsitellään seuraavana ohjelmassa miten olen onnistunut tuomaan useita hyviä tapoja elämään. Niin mä kerron niitä omia ajatuksiaan siihen ja niin kuin kerron sulle, minkälaisia tapoja mä oon muuttanut. Ja sitten seuraavan viikon maanantaina meillä on tosiaan tämä mini-workshop, tapojen muuttamisen taito. Suosittelen, että jos sä haluat jotain muutosta nimenomaan tapojen kautta omaa elämää, niin tutustu siihen workshoppiin. Tämä on nyt eka kerta, kun mä pidän sen tässä muodossa ja jokaisen mahdollisuus osallistua siihen. Maksu on siis 10 tai 10, niin kuin siis silleen, että me puhutaan hyvin pienestä sijoituksesta siihen iltaan, niin käy ilmoittautumassa mukaan tämän viikon aikana ja saat sen parhaan hinnan toivottavasti nähdään sitten siinä workshopissa. Siinä workshopissa mä tuun tekemään kaikkeni, että joka ikinen saa
sen muutoksen käyntiin. Ja se on todella konkreettinen se prosessi. Ja joka kerta siitä on lähtenyt ihmisillä ihan huikeat muutoksia aikaan, kun se on tehty. Miten kaikkeni siis se, että se johdattaa niin kuin eteenpäin. Että ei ole pelkästään sitä, että me tehdään se siinä, vaan että siitä eteenpäin joka päivä, niin se näyttää erilaiselta. Hyvä. Iso kiitos teille tästä Lounaslive-seurasta. Nähdään viimeistään ensi viikon Lounasliveessä. Tsemppi jokaiselle sun oman elämän muutoksiin. Toivottavasti nähdään ensi viikon liveessä myöskin ja tosiaan myöskin siellä mini-workshopissa sitten. Mutta kaikkea parasta sulle tähän päivään ja nähdään. Moikka!